Jos joku kertoo, että mä oon kirjolla, mitä se tarkoittaa? Toisaalta voi ajatella, että me kaikki ihmiset ollaan kirjolla ihmisyyden äärellä, mutta toki tässä ehkä tarkoitetaan sitä, että siellä on jotakin, niin kuin puhutaan nepsystä tai neuroerityisyydestä tai neuroepätyypillisyydestä. Ja sitten sieltä voidaan nimetä, että kirjolla oleminen on jotakin, on se sitten ADHD, ADD, autismin kirjoa, Tourettea ja muuta. Se on niin kuin aika paljon pinnalla ollut termi myös viime aikoina, mikä on hieno asia, että siitä puhutaan ja se tulee enemmän niin kuin arkipäiväiseksi asiaksi. Joo, ja sitten semmoinen on myös tosi, niin kuin monessa kohtaa tulee vastaan tämmöinen, että nämä kirjoon liittyvät piirteet, niin ne on semmoinen supervoima ihmisille. Mutta toisaalta me meidän töissä kyllä huomataan, että ne on myös niin kuin aikamoinen vastavoima jollekin semmoiselle arjen syyomiselle ja muulle. Mutta että näistä teemoista liittyneenä parisuhteeseen ja perheeseen me jutellaan. Ja mä oon perheneuvoja Espoon perheasian neuvottelukeskuksesta, Paula-Maria Mäkelä. Ja mun kanssa on Terhi Lahdensalo ja mä oon tuolla Vantaalla, Vantaan seurakuntien perheasian neuvottelukeskuksessa perheneuvojana. Okei. Sä mainitsitkin tuossa aluksi niin tämän neuroerityisyyden. Joo. Eli niin millä tavalla sitten ollaan niin erityisiä ja tarkoittaako se myös, että on jotenkin niin erilainen? Ja sitten toisaaltahan puhutaan, että kaikkihan me ollaan vähän, että onko se myös niin kuin, miten nämä erilaisuus, samanlaisuus, erityisyys, mitä sä niistä ajattelet? Joo, mä ajattelin, että on jotenkin niin kuin ylipäätään ihmisyyteen liittyen, niin kuin, että missä kulkee minkäkin raja. Että jos ajatellaan niin, että kaikki meistä tosiaan on jollakin tavalla ja monella tavalla erityisiä. Ja jokaisessa meissä on jotain erilaisuutta ja sitten toisaalta kaikissa meissä ihmisissä on kuitenkin eniten sitä samanlaisuutta. Mutta nyt jos ajatellaan, niin puhutaan niin siinä kirjolla olemisesta tai mitä se tarkoittaa, jos joku on niin saanut diagnoosin, joka on joku nepsydiagnoosi, niin sitten toki siihen liittyy tietynlaisia piirteitä, joka sitten ehkä tuo siihen arkeen jotain elementtejä tai sen tyyppistä toimintaa tai olemisen tapaa, joka ehkä myöskin tarvitsee niin kuin erilaista tapaa opetella sitä elämää ja suhtautumista. Ja jotenkin itse ajattelen, että peilaan tässä nyt paljon siitä sen kautta, että en ehkä niinkään se, että mitä se diagnoosin saaminen niin kuin faktisesti tarkoittaa ja miten se menee, vaan enemmänkin se, että miten se näyttäytyy perheneuvonnan työssä ja niiden parien ja perheiden äärellä ja toki yksilöidenkin, ketä työn kautta kohtaa. Että mitä se tuo siihen niin kuin suhteeseen, millaista se on. No hei, mitä se tuo? Oletko jotenkin lyhyesti? No toi on joo, lyhyesti sanottuna se on aika hankalaa, koska et jotenkin jokaisessa suhteessa se, että jos nyt puhutaan vaikka parisuhteesta, jossa toisella kumppaneista on vaikka diagnoosi, joka on joku nepsypiirteen tai nepsykirjon diagnoosi, niin siinäkin on niin paljon niitä variaatioita. Että sehän on sellainen jana, jossa jollakin on jotakin ja toisella on jotain toista niin kuin oiretta, tai on se sitten tarkkaavuuteen, keskittymiseen, impulsiivisuuteen, mitä se on. Mutta ehkä semmoisia niin kuin jollain tavalla, jos ajatellaan niin kuin yhdistäviä tai monessa esiintyviä elementtejä, liittyy siihen, että se tuo omanlaisen ehkä haasteen siihen vuorovaikutukseen. Se saattaa näkyä siellä arjen toiminnoissa, käytänteissä, miten niin kuin yhdessä pystytään jakamaan kotitöitä tai vastuita, kuinka paljon on niin kuin ymmärrystä siitä, että mitä tämä niin kuin nepsy, niin kuin erityisyys tai erilaisuus jotenkin tuo siihen omaan itseen ja käyttäytymiseen, miten se vaikuttaa. Että siellä on niin paljon sitä. Mä ajattelin, että siksi minusta se kirjolla-sana on niin loistava, koska se kuvaa sitä, että se on niin kuin monen asian kirjo. Ja sitten samaan aikaan niin kuin me ihmiset ja elämät ja suhteet ylipäätään on niin kuin tosi monen asian kirjo. Eli voisi ajatella, että on tärkeää niin kuin tutustua tähän teemaan, koskee se sitten itseä tai perheenjäsentä. Ja sitten onko se niin, että jotenkin löytää niin kuin se nimenomaan meidän perheen tai tämän meidän parisuhteen tapa siinä olla. Kyllä. Millaiset jutut siinä auttaa? No, sen löytämisessä. Joo. Että toki se, mitä nyt on itse niin kuin useamman
pariskunnan kanssa tätä matkannut työntekijänä. Toki myös ajattelen, että on itsellä myös omasta lähipiiristä kokemusta, että millaisia jotenkin asioita se niin kuin tarvitsee ja toisaalta vaatii. Et yksihän on tietenkin se ymmärrys, että mitä enemmän syntyy ymmärrystä siitä niin kuin yksilölle ja parisuhteessa, että kuka mä oon, millainen mä oon, mitkä mun ehkä sellaiset haasteet on, miten ne näyttäytyy mun omassa elämässä ja miten ne näyttäytyy sitten siinä suhteessa. Et se ymmärryksen lisääntyminen ja se jotenkin halu tutustua ja tutkia. Ja sitten erityisesti parisuhteessahan niin kuin se on niin kuin yhteinen asia myöskin, kun puhutaan, että on se sitten toinen kumppaneista tai usein on myös, että molemmilla on jonkun asteista. Tai sitten on jotain muuta. Että se, niin kuin, että miten me yhdessä siinä suhteessa sitä lähdetään tutkimaan ja etsimään sitä, mikä toimii meillä. Et paljonhan myöskin niin kuin ympäristö tuottaa tiettyjä standardeja ja jotenkin sitä, että millainen on hyvä suhde tai miten arkea kuuluu elää ja mikä on oikea tapa olla vuorovaikutuksessa. Että on toki yleisiä lainalaisuuksia, mutta samallahan se myöskin jotenkin se, että miten se löytyy siihen, että mikä toimii meillä. Että kyllä mä oon ymmärtänyt, että paljon siinä on hyötyä, jos on huumoria, että pystyy löytämään vähän semmoista, että okei, kaikki ei aina mene ihan putkeen. Ja se, että miten me niin jotenkin hyväksytään se, että meidän arjessa on tällaisia hankaluuksia, jos siellä on sitä nepsypiirteistä toisella tai molemmilla. Ja monesti sitten, jos puhutaan vielä perheestä, niin sitten se saattaa olla jollain lapsellakin siellä. Että sehän tiedetään, että se on kuitenkin niin kuin jollakin tavalla periytyvää, niin sitten että parhaimmillaanhan se myös tuo ymmärrystä. Että jos toisella vanhemmista on, niin sitten myöskin pystyy ehkä ymmärtämään sitä omaa lastansa ja auttaa sitten siinä semmoisissa niin kuin arjen toiminnoissa tai toiminnan ohjauksen kysymyksissä. Joo. Joskus tulee sellaisia vasta-asioita, että jotenkin haluttaisiin mieluummin salailla tai olla puhumatta jostain jutusta. Mitä sä ajattelet, mistä siinä on kyse? No, mun kokemus ja ymmärrys siinä on, jotenkin se liittyy siihen, että aika monella, jolla sitten on ihan diagnoosi tai ei ole diagnoosia hakenut, mutta on niitä niin kuin nepsy-piirteitä ja sitä semmoista niin kuin neuroepätyypillisyyttä, niin he on saattaneet jo lapsesta asti kokea niin kuin aika paljon sellaista niin kuin vähättelyä tai kokemusta siitä, että mä en tule kuulluksi, en tule ymmärretyksi. Paljon niin kuin koulumaailma ja työmaailma ja ylipäätään meidän ympäristö tuottaa niin kuin vaatimuksia ja odotuksia, että miten pitäisi toimia ja suoriutua. Ja sitten jos siihen ei aina niin kuin niille standardeilla pystykään, sehän alkaa tuottaa sitä kokemusta, että musta on jotain ehkä vikana tai mä en kelpaa nyt just tähän formaattiin tai että sitä mitätöintiä tai semmoista riittämättömyyden kokemusta, joka toki vaikuttaa sitten, jos se on siellä lapsuuden nuoruuden kasvumaailmassa ollut, niin synnyttää sitä itsetunnon ehkä niin kuin haavoja, joka sitten myös näkyy siinä parisuhteessa, että miten mä oon saanut tulla todeksi omana itsenäni, onko mut hyväksytty. Ja sitten jotenkin mä ajattelin, että aika moni myös vasta myöhemmällä iällä, että jos ei ole saanut niin kuin sitä kokemusta, että pääsisi kasvamaan omaan potentiaaliin, että joku näkisi myös sen lahjakkuuden ja ne taidot ja sen upeuden, mikä sitten taas on se toinen puoli. Että kuinka paljon sitten myös jotenkin ympäristön vaatimukset jättää syrjään sitä potentiaalia, joka ihmisessä on. Että sehän myöskin lähtee synnyttämään häpeää, jos en tule nähdyksi omana itsenäni. Että mä en nyt koe tule enemmän hyväksytyksi. Joo, varmasti. Hei, jos elämä on tällä kirjon äärellä on hankalaa, niin mistä kannattaisi hakea apua tai tukea? No ainakin toki me kirkon perheneuvonnassa toki autetaan siihen vuorovaikutukseen. Ja ehkä se keskeisin kohta on se, että on joku, missä voidaan rauhassa turvallisesti tutustua siihen, keitä siinä suhteessa on ja mitkä ne on nimenomaan ne vahvuudet ja potentiaalit, jotka on ehkä jäänyt löytämättä niiden haasteiden alle. Miten voidaan löytää sitä sopivaa tapaa elää ja olla niin kuin siinä suhteessa ja siinä perheessä, mikä toimii. Ja sehän myöskin synnyttää sitä niin kuin myötätunnon mahdollisuutta, että voi katsoa itseä ja toista niin kuin myötätunnolla. Mutta tokihan sitten on olemassa niin kuin ihan niin kuin niihin nepsypiirteisten niin kuin potilasjärjestöjä, vertaistukea,
Että ainahan se ei tarvitse mitään tämmöistä terapiatukea, vaan ylipäätään vertaistukia. Se, että on paikka, missä mä voin opetella tutustumaan itseeni ja siihen omaan erityisyyteeni, löytää sitä omaa potentiaalia. Ja lopultahan mun ymmärrys on, että aika pieni osa sit kuitenkaan niin kuin kirjoilla olevien ihmisten kanssa on esimerkiksi hoidon piirissä. Et sehän ei tarkoita sitä, että sä tarvit jotain erityishoitoa ja kaikkihan ei diagnoosia saa, vaikka tunnistaakin, että musta on näitä piirteitä. Sitten se on se, että miten löydän jotenkin tavan olla totta itseni kanssa ja löytää niitä vahvuuksia ja sitä vuorovaikutuksen tapaa, joka toimii. Että minä tulen riittävästi kuulluksi ja mun kumppani tulee riittävästi kuulluksi. Ja moni hyötyy, että siihen ehkä voi saada jotain apua joskus. Mitä sä ajattelet? Mä ensin kysyä sulta, että mikä on kaikista tärkeintä, mutta olisiko se just toi? Vai mitä sä ajattelet, mikä on? Miten sä kiteyttäisit, mikä on jotenkin kaikista tärkeintä? Että elämä niin kuin kirjo plus parisuhde tai perhe, niin kuin jotenkin se systeemi toimisi. No kyllä se ehkä kiteytyy siihen niin kuin, että löytyy se riittävä tasapaino, että millä tavalla mä voin kokea olevani totta, että kun molemmat kumppaneista ja perheistä sais kokea olevansa hyväksytty, tulla kuulluksi niin kuin riittävin osin. Sehän on aina vähän epätäydellistä, kun puhutaan ihmissuhteista, mutta se syvin kokemus siitä, että mä saan olla totta omana itsenäni, mun persoonani tulee nähdyksi. Ja mä tunnistan myös itse ja perheessä, niin kuin parastahan on, että jokainen tunnistaisi niitä omia kehityskohtia, mutta erityisesti sitä omalla vahvuutta. Ja mä ajattelin, että siinä se erityisyys musta on ihana sana, koska se on, niin kuin myönteinen, että me jokainen ollaan erityisiä. Ja meillä kaikilla on jotain haastetta, mutta se, että mä saan silti kokea, että mä oon rakastettu, oli mä sitten minkälaisella kirjolla tahansa. Niinpä. Me ollaan puhuttu tässä nyt monenlaisista niin kuin asioista liittyen tähän nepsy-elämään. Ja aluksi puhuttiinkin, että onko tämä supervoima vai vastavoima. Niin voisiko se olla vähän niin kuin jotenkin, siis paitsi sitä kaikkeesta hyvää ja upeata ja innostusta ja lahjakkuutta ja toisaalta sitten parisuuden hankaluuksia ja ihmissuuden juttuja ja muita, niin voisiko se olla jotain siltä väliltä? Miten sä näet? No mä oikeastaan näen sen just näin, että se on se kokemus, että niin kuin ihmisyys, ja mä ajattelin, että siksi tämä kirjolla-sana on musta niin hyvä tähän, että se on kirjolla olevista, jossa on monenlaisia sävyjä. Että jossain kohtaa se on supervoima, että aika monella niin kuin kirjolla olevan ihmisellä on jotain erityisiä lahjakkuuksia ja supervoimia. Ja sitten taas se vastavoimahan on just se, että se tuottaa myöskin haasteita tai hankaluuksia välillä oikeasti niihin arjen käytänteihin tai vuorovaikutukseen tai sitä monenlaista impulsiivista tunnetta, mutta sitten joskus mä myös olen havainnut ja ihmisten kanssa jotenkin siihen, että se vastavoima on myös joskus tosi terveellistä, mikä tekee näkyväksi myös meidän yhteiskunnassa olevia tiettyjä odotuksia, vaatimuksia tai rakenteita, mitkä ei ehkä ole ihan relevantteja. Että joskus, mä ajattelin, että siksi tämä vastavoima, supervoima, että joskus se vastavoima myös tuottaa sitä supervoimaa ja tekee näkyväksi jotain tosi tärkeää ja oleellista. Mutta että se on niinku sitä kaikkea sieltä väliltä ja siellä äärilaidoissa. Ja hyvä niin. Ja hyvä niin, kyllä. Kiitos. Kiitos.